Heipä hei, rakkaat kuulijat siellä radiovastaanottimienne äärellä. Hei vaan, täällä teitä sydämellisesti tervehtivät Irja ja Inkeri, niin. Meitä on kuulkaa pyydetty nyt tekemään mainos itsestämme. Ja se on kyllä kuulkaa erikoinen ajatus. Ohoi, se on kerta kaikkiaan aivan absurdia, ettei meitä muka tunnettaisi, sillä kyllähän kaikki meidät jo tuntevat. Oi, totisesti kaikki. Niin, olemmehan jo kymmeniä vuosien ajan vaikuttaneet seurakunnissa ympäri Suomen maata laulun lahjallamme. Niin, ja me olemme olleet ne seurakunnan touhukkaat ja osaavat kädet. Niin, kaikessa olemme aina mukana pyyteettömästi tuomassa omaa osaamistamme muiden hyväksi. Täysin pyyteettömästi. Kyllä, että kuinka tässä nyt voisi itseään mainostaa. Oi kuulkaa, ja äänite, jonka olemme juuri tehneet, niin miksi sitäkään tarvitsisi mainosta? Niin. Kaikkihan sen haluavat. Kyllä. Sehän sopii ihan kaiken ikäisille ja kokoisille kansalaisille. Oi, se on kauneita hengen ravintoa sekä sulosoituja. Siinä on kaikille kaikkea, kerta kaikkiaan. Niin, sehän sopii kotiin ja kouluun ja ammattikouluun ja lukioon ja universiteettiin ja työpaikoille ja Jumalan palveluksiin. Niin, ja automatkoille. Juh. Ja se, mitä siinä ei ole, se siitä puuttuu. Ai kerta kaikkiaan. Kiitetään kuule siitä. Kiitos. Kiitos.